Moikka moi! Tervetuloa Roskaprinsessan uudelle videolle ja tuolla taustalla näkyy meidän talkooporukkaa, näettekö tuolla? Täällä lähtee myöskin reittiliikennettä, mutta meillä on omat liikenteet tässä. Eli tänään ollaan lähdössä Hattusaareen kurtturuusua torjumaan ja tää on näistä Helsingin luonnonsuojeluyhdistyksen Helsingin tämmöisistä saarihankkeen päivistä nyt tältä kesältä viimeinen. Näitä on tällä kesänä ollutkin vähemmän kuin mitä muina kesinä, mutta meitä on joku 18 henkeä tänään, eli tosi iso porukka on, jolla tänään lähdetään. Ja ei muuta kuin mä lähden tuonne porukkaa kohti ja kurtturuus on täyteinen, päivä on tulossa, niin jatketaan pian. No niin, meidän matka Hattusaareen on alkanut ja tuolla on meidän toinen porukka, me mennään kahdella paatilla. Tuolla on meidän toinen porukka, tuolla ja sitten tässä veneessä on meidän toinen porukka ja näytetään vähän maisemia. Oikein mahtava keli on taas tänään, voi vitsi mikä upea sää tälle elokuun loppuun, eli tänään on lauantai 23.8. kun tätä kuvaan. Todella hieno sää ja tuolla näkyy sitten merellä. Eli Helsingin luonnonsuojeluyhdistyksen eli Helsyn tämmöinen Helsingin saarten vieraslajit kuriin hankkeen viimeinen kurtturuusun kitkentä reissu Hattusaareen, eli viimeinen näitä torjuntareissuja nyt sitten tältä kesältä on tänään. Siellä lähtee tuo meidän toinen paatti tulemaan. Et viime kesänä oli enemmän näitä talkooreissuja, koska oli enemmän rahoitusta, mutta se, että se on suoraan verrannollinen, että jos ei ole rahoitusta, niin sitten ei päästä myöskään tuonne saariin tekemään tätä haitallisten vieraslajien torjuntatyötä. Että se on näin. Rahaa vaatii kaikki. Ei nämä paatit ilmaiseksi kulje. Eli mahtava päivä meillä tulossa. Sää on mitä parhain ja iso porukka tosiaan. Vissiin lopullinen nuppiluukki taisi olla nyt sitten 17, jos en ihan hirveän väärin muista. Niin tällä porukalla lähdetään ja tehdään hommia suomalaisen luonnon hyväksi, mutta samalla nautitaan kauniista loppukesän päivästä. Ja nyt alkoi vähän aallokkoa justiin. No, kunhan pysytään penkillä, niin kaikki hyvin. Jes, palataan. Ihan pakko oli ruveta tätä, kattokaa ihanaa kimaltavaa merta vähän kuvaamaan. Hitaasti mennään tällä pienemmällä paatilla kohti Hattusaarta ja vitsi toi meren pinta kimaltaa kuin timantit siinä, kun kattokaa. Aurinko paistaa tuohon veden pintaan niin ihan kuin olisi täynnä tommosia sataisi tommosia timantteja tuohon veden pintaan. Mielettömän kaunista. Olemme saapumassa Hattusaareen. Tosiaan näillä kahdella aluksella tässä kippari on tosi toimissa. Tai tietysti koko ajan hän on ollut tosi toimissa, mutta nyt että päästään tuonne Hattusaareen, niin se ei käy ihan noin vaan.
No niin, olemme saapuneet Hattusaareen ja täällähän tätä työmaata nyt sitten, mä laitan mä pistän sen roskasäkkiin, avaan sille säkin, eli täällä näkyy kurtturuusua heti tonne. Mikä ihana rauha ja hiljaisuus täällä onkaan, kun ei ole muita kuin meidän, ainakaan nyt tällä hetkellä vielä muita kuin meidän porukka, mutta joo, siinä jatkuen tonne, niin on kurttu, pihlajat on marjassa, joo. Joo, mutta tässä tosiaan on tätä meidän kurtturuusu savottaa. Ja tuolla näkyy Vuosaaren tornitalot. Ihana rauha ja hiljaisuus. Meidän pölinää lukuun ottamatta. Mut joo, me syödään tuosta vähän eväitä. Me otetaan evästä ja sitten ruvetaan hommiin, niin tästä se taas lähtee. No niin, täällä on viritelty suursäkkejä tohon ja lapioita ja me on vähän tuolla evästetty, nyt siellä on porukkaa ja tässä on sitten savottaa. Mutta mä tulin nyt ensin tähän arvaattekin mihin hommiin katsomaan, että onko meri tuonut jotain roskaa tullessaan sen jälkeen, kun olen edellisen kerran täällä rantaa bloggaillut ja jotain täällä nyt jo oli. Ei paljon. Nyt kattokaa miten toi tyyni toi meri onkaan nyt. Voi että. Niin ihan tämmönen tämän rannan pätkältä niin nopea tsekkaus, että onko mitään. Ja sitten noihin vieraslajihommiin. Eipä tässä rannan pätkällä kyllä näyttänyt paljon olevan. Jotain täällä oli, mutta ei paljon. Joo. Veneilijöitä on siellä vesillä. Tämmöisellä upealla säällä. Ihan täydellinen talkoosää tämmönen, ei kylmä eikä kuuma. Aurinko ei porota, ei myöskään sada, eikä tuule. Edellisellä kerralla, nyt löytyy täältä muuten tätä räjähdelankaa. Muistatteko jollain videolla näytin näitä pätkiä, osuukohan. Niin näitähän on kaikki merenrannat täynnä. Mutta tähän mä olin sanomassa. Unohtu. Ei haittaa, ei varmaan mitään tärkeää. Ahaa, sieltä löytyy muovia. Hei, kattokaas. Siellä on muovipullo. Jes. Tai ei jes, mutta jes, että olen täällä, kattokaas, paikalla ottamassa sen pois. Uhu! Ja tuolla on meidän porukkaa ja nyt mäkin menen sinne. Mutta kattokaa miten mahtavaa. Saatiin tämä täältä pois, mikä ei tänne todellakaan kuulu. Niin nyt mä lähden tonne talkookavereitten luokse ja ei toi ole jotain muuta. No, mutta mä lähden tästä tonne suuntaan ja me järjestäydytään ja roskienkeruukin on tässä nyt aloitettu, niin matka jatkuu. No niin, täällähän me ollaan tosi toimissa ja työskennellään tämän, mutta kattokaa, kurtturuusulla on hirveät juuret. Kattokaa, minkälaista juurakkoa talkookaverit tässä työstää. Siis toi on tommonen niinku aikuisen miehen ranteen paksunen kokeilu. Nyt mä otan kuvaa, niin katsotaanpa. Ja periaatteessa olisi voinut itse asiassa ottaa myöskin puhelimella still-kuvan. Toi on niin mahtava juurakko. Otetaan siitä ihan sekä videota että saataisiko me
Tosta on nimittäin niin. Lähteekö se alaspäin vielä tossa? Onko siellä kiveä Siinä on vastassa? varmaan joku kivi, mikä alle se menee. Ja katsotaanpa, miten käy, saako leidit sen tuolta. Mutta ihan aivan siis niin kuin järkyttävän paksu juurakko. Ja sitten näitähän jää näitä juurenpaloja, eli tonne laitetaan hävitykseen noi kasvijätteet, mutta nyt hyvin näkee toi, että miten järkyttävä paksu toi juurakko on. Menee tonne. Se menee syvälle. No, katkaisen vähäksi aikaa, niin työstetään tätä tässä eteenpäin. No niin, täällä on tämä tunnelin kaivuu Kiinaa kohti edelleen meneillään. Siis aivan järkyttävä. Kuvataan toi sitten vielä erikseen toi jotenkin, kun saadaan se lopulta tuolta ylös. Mutta ihan hirveä. Tommosiin on juurakoton. Työ jatkuu. No niin, talkookaverin työvoitto. Tää on ihan jäätävän kokoinen kurtturuusun juurakko. Aivan hirveä. Voi että kun saisi jotenkin nyt tämän selitettyä, että mikähän tämän. Ei riitä edes tuosta sormet kun laittaa tuosta paksumman kohdan ympäri, mutta tämän näköinen. Ja jatkuu tietysti tonne sitten eteenpäin, mutta se on siinä. Vienkö työvoittosi vie pois tohon suursäkkiin sinne. Siellä se mötikkä on. Aivan jäätävä. Otanpa siitä vielä itse asiassa still-kuvaakin tosta. No niin, talkookaverin olkapäällä meni. Katsotaan, saataisiko me kuvattua tuossa tommonen lude. Joku menee, jonka lajia en tiedä. Tossa. Tuossa. Ei varmaan taaskaan tarkenna, kuten ei koskaan, mutta tommonen ruskea vihreä sävyinen. Nyt se pysähtyi siihen, tietysti säikähti. Tommonen. Näkyisikö se siihen? Tossa. Ottakaas kun mä näytän. Tossa kävelee. Tossa kävelee. Semmonen. Mutta videolle näytämme siis tosiaan, että tällainen jäätävä tämmönen mötikkä oli toi. Ihan siis työvoitto tuolla niiltä, jotka tätä kaivoivat ylös. Ihan hirveän kokoinen. Tommonen. Ja täällä ollaan ihan täydessä työn touhussa ja samaten tuolla näkyy täysillä paahdetaan siellä hommia. Ja sitä menen minäkin nyt tekemään. No niin, täällä hommat etenee. Siinä on vielä jäljellä savottaa, pieni läikkä kurtturuusuu, mutta katsokaa miten paljon täältä on jo saatu tästä kohtaa otettua. Näin. Hyvä helsyläiset. Tästä ihan kaikista ei näihin hommiin olisi. Ja siellä on sitten isompi kasvusto jäljellä ja monta vapaaehtoista siellä urakoimassa suomalaisen merenrantaluonnon eteen, että saataisiin kurtturuusut täältä pois. Niin vielä on jäljellä, mutta paljon on jo tehtykin. Jes, hyvä helsyläiset. Se on monta suursäkkiä täyttymässä jo hyvää vauhtia. Hyvä me.
Hei, tässä meillä on Helsingin luonnonsuojeluyhdistyksen, eli he tuttavammin Helsyn puheenjohtaja Eeva Rantala, tuttavallisemmin tunnetaan Evenä, tuttelee nimeä Eve. No, miltä tuntuu? Miten päivän hommat etenee? Hikinen urakka, mutta niin kuin näkyy, niin pelkästään tästä muutaman neliön alueelta me ollaan saatu jo puoli suursäkillistä tavaraa. Suhkot hyvin irtoaa siihen nähden, että tässä on kivikkoa alla. Kun nyt on kuiva maa, niin jotenkin tuntuu, että kamppailu on kuitenkin vähän helpompaa. Mutta kyllä töitä saa tehdä hikistä hommaa on. Et toivottavasti saadaan tänä päivänä sitten suurin osa tai toivottavasti kaikki näkyvä kasvusta pois. Aivan, sitä kohti tässä pyritään. Meillä on koko iltapäivään asti aikaa tässä. Joo, miten se on hyvät eväät tässä ja voi käydä pulahtamassa, jos tuntuu, että tarvitsee. Aivan, siellä on meri on ihan vieressä. No mitäs hei tässä, kun nyt rupesin ihan extempore Eveä haastattelemaan, niin kysyn samalla, että mitäs nyt sitten, kun meillä vieraslajit kausi alkaa tässä lähentelemään loppuaan, jos retkiä jatkuu vielä tässä syksyn ajan, mutta mitäs muuta olisi? Mitä nostasit Helsyn toiminnoista semmoista ajankohtaista, että onko nyt jotakin sun työpöydällä semmoista? Elokuussa on, tervetuloa kaikki Lapenlahden vanhan sairaalan alueelle 28. elokuuta Itämeri-päivänä Lapinlahden lähteen porukka yhdessä Helsyn Uudenmaan piirin Itämeri-ryhmän. Siellä on anarkistimartat ja ketä kaikkea meillä on, Naturo Milieu. Näiden mukana järjestetään tämmöinen yhteistempaus, eli Itämeren iltarastit. Se on suunnattu perheille ja lapsille. Kaikkea mielenkiintoista ja siellä pääsee myös oikeaa norppaa halailemaan. Ja 4.9. on tiedossa sitten maisema-arkkitehtuuriprofessori Ranja Hautamäen puhetilaisuus latvuspeittävyydestä ja sitä on kommentoimassa sitten akateemikko Markku Kulmala ja sitten tulee Helsyn varapuheenjohtaja Antti Halkka myöskin oman puheenvuoronsa kanssa Kumpulamettä lienee nyt aiheena ja sitten myöskin KKPH:n puolesta niin ikään Helsyn hallituksen jäsen Matti Lipponen on siellä pitämässä puheenvuoroa ja sitten me saadaan näitä uusia valtuutettajia paneeliin ja siellä meillä on sitten haastattelija paikalla. Lämpimästi tervetuloa 4.9. Oodi Maijan sali kello 17 alkaen. Ja nyt kun tämä video tulee ulos, niin silloinhan nämä tapahtumat on jo menneisyyttä. Eli nyt en osaa tarkkaa päivämäärää vielä sanoa tälle, koska tämä tulee ulos, mutta siihen menee nyt kuitenkin sen verran viikkoja vielä ennen kuin kerkeen editoimaan, että nämä on sitten jo mennyt. Mutta toisaalta sitten taas nämähän on meidän vuosittaisia tapahtumia, että Itämeren iltarastit, niin vaikka kuinka monta vuotta jo järjestetty ja järjestetään taas sitten ensi vuonnakin varmasti uudestaan niiden yhteistyökumppaneiden kanssa ja samaten kaikki nämä muut tämmöiset niin vuosittaiset tapahtumat. Niin, ja kannattaa seurata Helsyn nettisivuja. Tapahtumakalenteria ja siellä on nyt esimerkiksi syyskuussa on tulossa täällä Vuosaaren liepeillä, kun nyt ollaan sieltä meidän tornitalot kuultaa taivaan rannasta näkyviin, niin meillä on täällä esimerkiksi taitaa olla Reijosen Mirjan ohjaama tähtiretki yhdessä Ursan kanssa on tulossa syyskuussa ja lähtöpaikka täältä vastikkaiselta rannalta Vuosaaresta. Mahtavaa. Tässä mun terveiset. Niin aivan, eli tervetuloa toimintaan mukaan. Kyllä. Mukaansa ja täällä on aina mukavaa porukkaa. Että just näin. joka kerta on aina kiva kerta. Just näin. Eli tosi monipuolisesti Helsyllä on kaikkea toimintaa, että vaikka nyt sitten tosiaan on nämä saaritalkoot on nyt tätä sorttia viimeiset tältä kesältä ja tosiaan näitä kertaluontoisia tapahtumia, mitä nyt on tuossa, mutta Helsyn tapahtumakalenterista löytyy aina kaikki ajankohtaiset tapahtumat ja sieltä kannattaa tosiaan sitten lukea ja tutustua ja lämpimästi siis suosittelemme tulemaan ja mukaan. Siis Helsyllähän on torppa, tuolla onko tämä nyt Östersundomin alueella. Talosaaren torppa. Yes. Niin siellä on tämä Nuku yö ulkona -tapahtuma sitten yhteistyössä Suomenladun kanssa. Ja sekin on vuosittainen tapahtuma. Eli jos ei tänä kesänä nyt, tai tänä syksynä nyt kerkee sitten enää mukaan, koska tämä tosiaan tulee vasta myöhemmin tämä video ulos, niin sitten ensi vuonna. Eli on paljon tämmöisiä vuosittaisia tapahtumia. Mutta
haluaisit sä Eva näyttää nyt jostain kohtaa jonkun taidon näytteen, että olisiko siellä jossain joku... Joku... Se juurakko sieltä vesiville. Se on nyt joo, tässä oli semmoinen... No sieltä lähtee nyt. Oi, tommonen juurakko lähti nyt. Kyllä, hyvä. Puoli tuntia on tässä hivuteltu. Kyllä. Joo, tää on kyllä hikistä hommaa ja ei ole ollenkaan hätäisen ihmisen hommaa, koska tää vaatii työtä tämäkin haitallisen vieraslajin torjunta. Mutta mepä jatketaan tästä hommia ja tommonen juurakko nousi sieltä nyt. Eli tässä näkyy tää, että miten hirveitä nämä juuret on, kun nämä menee tuolla maan alla. Suorastaan muodostaa tommosen verkoston. Joo, se on yksi juuri, kasvattaa monta versoa sieltä. Aivan juuri. Ja tässä tulee tämmönen. Ei ole totta. Tässä näkyy hyvin nyt. Joo, kyllä. Ihan hirveitä nuo juurakot. Hyvä. Ei mitään, me jatketaan hommia. No niin, nyt tässä on 3 talkookaverilla kyllä semmoinen työvoitto siis, että ei niinku... Siis aivan järkyttävää. Kattokaa, eli toi katkes tästä, toi on osa tätä, mutta ihan hirveä kurtturuusu juurakko. Tästä näkee, niin kuin, miten se lähtee sitten noista kaikista kohdista. Tämäkin on yli metrin mittainen. Niin on, ja miten tuolta on niin kuin monesta kohtaa lähtenyt tuolla maan alla. Ja miten paksu toi on sitten niin kuin tämä. Ihan järkyttävää. Ei edes kämmenet tai ei. Wow, se oli työvoitto. Hyvä te. No niin, näytän tässä vielä. Täällä seuraavassa tai tässä kohteessa, mikä oli tuon edellisen paikan vieressä, niin aivan jäätävän paksuja kurtturuusujuurakoita. Kattokaa millaisia nämä on. Tää on hirveä kasvi. Tämäkin. Siis ne on tommosia niinku ranteen paksusia noi juurakot tuolla. Aivan hirveät. Joo, aivan hirveät. No niin, tässä näkyy nyt tätä aluetta, mistä on kurtturuusua torjuttu. Jäähän sinne tietenkin niitä juurakon palasia, sille ei voi mitään. Täällä on ihan valtava määrä säkkejä jo. Ja mennäänpä tuosta katsomaan. Mennään tuosta, nyt mä löydän vähän roskan tästä. Mennäänpä katsomaan tuosta talkoolaisia hommissaan. Pieni hetki. Siinä on viimeinen työstettävä. Onko näkyy miten kovaa duunia? Se on tosi kovaa duunia kyllä. Ihan hirveitä nuo juurakot, jotka tuolla maan alla menee. Mutta näin pitkä pätkä on. Ja tuolta kauemma, tuolla oli se toinen alue, missä ensin olin ja kuvasin. Ja sitten tämä tästä, niin isosti nostan helsyläisille kyllä hattua. Täytyy sanoa, että jäisi monelta tekemättä tämä homma. No niin, tässä olisi nyt tämmönen järkälä. Aivan järkyttävä. Siis... Tää on niinku ihan uskomaton järkälä. Joo, tämmönen laji on tämä. No niin, me päästiin nyt etenemään aika pitkälle näiden kanssa, mutta tuolla pusikossa, tuolla on myyränkolo, joten nyt luonnonsuojelijat eivät tietenkään kyllä ei tuhota siitä myyränkoloa. Noin paljon on tänään tehty, mutta
myyrän kolo nyt jää siihen. Sieltä muutama pari vietiin pois, jotka tuli paniikissa juoksemaan ja yksi juoksi itse pois ja siellä on ilmeisesti poikaset sitten niin ei sille sitten tehdä mitään, vaan jätetään se sinne. Mutta siinä lähtee suursäkki, kohta lähtee tuolla seuraava ja näin iso alue täältä rannasta on tänään saatu tehtyä. Aikamoinen suoritus, mahtavaa. Hyvä me. No niin, meidän urakka on ohi ja tässähän näitä suursäkkejä nyt sitten on. Urakoitua kurtturuusua niissä. Näin. 17, se on mun 17 hengen voimin urakoitua kurtturuusua ja kaupunkina sitten tuosta Staranoutaa, niin ne on siinä. Ja tässä vielä tämmönen näkymä Hattusaaresta merelle ja näin. Ja sitten mä menen tuosta vielä tonne kohti hoidettua kurtturuusualuetta. Eli tästä jatkan tuonne nyt kohti pieni hetki rantaa, mitä tässä on tänään duunattu. Eli tämän näköistä luontonäkymää täällä Hattusaaressa ja tonne. Ja mä kuvaan tuossa vielä hetken päästä noi kaikki kerätyt roskat, niin niistä tulee kohta vielä tuossa kuvaa. Mutta tuolla edessäpäin näkyy nyt rantaa, mitä tänään on duunattu ja mennäänpä sitä kohti. Noin, ja tuossa tosiaan toi pieni kurtturuusupuska, mikä jouduttiin siihen jättämään. Siellä on myyrällä pesä, niin emme mene heitä enää nyt häiritsemään siihen. Eli tossa on se myyrän pesä. Mutta hyvin pitkä ja laaja alue täältä saatiin otettua, niin kohta kuvataan vielä löytyneet roskat. No niin, aikaisemmin näytin jo noi suursäkit, missä oli kurtturuusut ja tämän verran löytyy merenranta roskaa täältä saaresta. Että ei nyt niin hirveän paha, on löytynyt enemmänkin, mutta no ei tietysti olisi tarvinnut löytyä yhtään, mutta siinä se päivän saalis nyt on. Noin. Siinä se on. Ja hei, me aletaan tekemään nyt lähtöä kohti tuonne laiturin ja paattejamme odottelemaan niin, että mä sanon vaan näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Kiitos kun katsoit tämän videon. Ota Roskaprinsessan somekanavat tilaukseen, erityisesti YouTube, mutta muutkin tietysti ja tykkää ja tilaa ja jaa kavereille ja ympäristöasioista kiinnostuneille ihmisille ja ei kai tässä tosiaan muuta. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin niin nähdään seuraavalla videolla ja Roskaprinsessa kiittää ja kuittaa. Moikka!